Moni ihminen koukuttuu kauhuun joko elokuvan muodossa tai vaihtoehtoisesti in real life, johon on kehitetty erinäisiä festivaaleja ja näiden lisäksi pakohuoneita. Pakohuoneet ovat paikkoja, mihin ihminen laitetaan. Tämän ihmisen täytyy tietyn ajan aikana selvittää erilaisia tehtäviä päästäkseen pois huoneesta. Pakohuoneet on yleistynyt hirveästi viimeisen vuosikymmenen aikana, ja tämä on luonut kilpailullisuutta eri pakohuonefirmojen keskelle. Kuitenkin yksi pakohuone on niin karmiva, että sinne ei kannata mennä ennen esitteen lukua. Eli tämän päivän videossa käsitellään maailman pelottavimmaksi pakohuoneeksi tituleerattua McKemie Manoria, joten eiköhän hypätä itse videoon. Audio Jungle. McKemie Manor löytyy Kaliforniasta San Diegosta. Tätä paikkaa sanotaan oikean elämän kauhuelokuvaksi pelottavuutensa ja ammattilaisnäyttelijöidensä takia. Paikka on todella suosittu. Ihan Suomesta astikin porukkaa haluaa lähteä koettelemaan rajojaan tuonne kauhun sekaiseen paikkaan. Kun menet sisään, huomaat ensiksi tallentavan kameravalvonnan. Koko setti kuvataan ja kaikki kidutus, pelottelu sekä fyysinen väkivalta tallennetaan. Paikan läpipelu kestää noin 7-8 tuntia, mutta useimmat ovat lopettaneet jo 30 minuutin kohdalla. Paikan pelottavuuden takia on pääseminen kyseisen kauhujen taloon erittäin tarkkaa. Sinulle tehdään laaja terveystutkimus ja taustaselvennys ennen kuin taloon pääset astumaan jalallakaan. Paikka myös esiintyy Netflix-sarjassa nimeltään Dark Tourist. Yllätyksenä varmaan ei kenellekään tule, että paikan omistaja rakastaa kauhuelokuvia. Hän kertoo lempielokuvikseen muun muassa Psykon, Texasin moottorisahamurhaajan sekä The House on Haunted Hill. McKemien mukaan taloon ei kannata astua sisään sanoen minä en pelkää mitään, sillä aikuiset miehetkin ovat lähteneet talosta itkien pakoon. McKemie kertoo, ettei kukaan muu tee tällaista. Sisällä ollessasi elät omaa kauhuelokuvaasi. McKemie on investoinut kauhutaloon $500,000, mutta ei ota asiakkaaltaan rahaa vastaan, vaan pyytää koiran ruokaa hyvän tekeväisyysjärjestölle. Paikka on kauhea jo pelkästään ajatuksen tasolla. Siellä liikkuu eläviä hämähäkkejä ja rottia. McKemie kertoo, että jokaiselle ihmiselle esitys on erilainen. Pelissä olleita ihmisiä on kertonut, että heidän hiuksensa on ajeltu pois, ja McKemie kertoo, että eräs asiakas sai sydänkohtauksen vuonna 2008. Jotkut asiakkaat ovat kertoneet, että heitä vesikidutettiin, johon McKemie on sanonut, että tällaista ei ole tapahtunut. Asiakkaamme ovat turvassa, kaikki on psykologista. Paikka tuntuu jo omaan korvaan sellaiselta, että fuck no, en menisi ikinä. Mutta taas toinen aivopuolisko ajattelee, että oishan tommonen siisti. Se on rajamailla, että uskaltaisiko tollasseeseen mennä vai ei. Mikä on sun mielipide? Tosiaan tämä kyseinen kauhutalo kestää sen 7-8 tuntia ja tää kyseinen paikka sijaitsee San Diegossa. Sinne menee ympäri maailmaa ihmisiä ja suurin osa niistä kestää 30 minuuttia. Joka tarkoittaa siis sitä, että koska näissä artikkeleissa puhutaan vain suurimmasta osasta, jotka selvii 30 minuuttia, elikkä suurin osa pärjää 30 minuuttia, joku sitä pienempi osa pärjää sit niinku vaikka 4 tuntia. Mut mä en löytänyt jostain syystä, että kuinka moni on tän paikan läpäissyt. Ja
minkälainen paikka tää ylipäänsä on sille, että kun sä pääset sinne sisään. Käydään keskustelua tuolla alhaalta ja eihän siinä muuta, pistäkää kommenttia, että mikä on seuraava kuumailunurkkauksen aihe. Tykätkää videosta, jos te pidätte tällaisesta kontentista ja jos te haluatte tukea mun YouTube-toimintaa, niin ei muuta kuin kanava tilaukseen. Me nähdään ensi videon parissa ja se on siihen asti morjensta.